Mikko, annatko nopeat kommentit tuosta? Aika lämmin harjoituspeli oli Sapkoa vastaan tässä. No joo, eka erää pelattiin ihan hyvin, mutta pitää varmaan keventää harjoittelua, että ei oikein jalka enää liikkunut. Ja sitten tällä erää kyllä tuomarit teki tästä aika vaikean, että ei tuossa kumpikaan joukkue tiennyt, että mitä saa tehdä ja mitä ei, mutta otetaan tästä opiksi ja sarjaan on vielä viikkoa. Näin on, ei merkkaa tulokset vielä mitään, mutta onko vähän, miltä tämä oikein tarkoittaa tai meinaa tälleen, kun on melkein joka pelissä on jokipoista joku lentänyt pihalle, tässä pelissä kaksikin, että onko tämä jotenkin tuomarit ottaako vai pelataanko oikeasti niin rajoilla sitten? No tietysti tässä ihan kaikkea mä en nähnytkään, että oli tämmöisessä kuolleissa kulmissa, mutta pitää videolta katsoa, mutta kyllä ennen tietysti tänään tuolla kentällä saattoi tapahtua ihan mitä vaan. Ja vielä sattunut nämä kaksi ulosajot, kaksi miestä ottanut kahdessa eri pelissä samaa mies ulosajot. No joo. No, toivottavasti ei tule mitään lisäsanktioita. Että. Joo, eikä jos kurinpito olisi vähän enemmän ajantasalla kuin viime kaudella. No varmasti on. Hyvä, kiitoksia. Tsemppii kautta.